Kisaa edeltävä perjantai. Tuli käytyä tuossa pikaisesti testaamassa viiottia, miten se asfaltilla taas lähtee. Vähän löysimmällä perällä, niin se tuntuu oikein hyvältä. Renkaat on nyt mitä on koko kisaan, mutta onneksi ei asfaltilla ole ihan niin kriittinen mitä soralla. Huomenna aamulla siis lähdetään 4 aikaa Lapuaa kohti. Aikainen herätys ja pitkä päivä tulee olemaan. Rata on sulanut melko hyväksi Paltasella. Takalenkki on varmasti jäässä, kun oli talven ajan jäädytettynä koko rataa, mutta lähtölaatta nyt oli ajettavassa kunnossa. Tämä asia, että pääsi pikkusen testaamaan. Tuulee vaan niin pirusti täällä, että ei ole ihan vielä kesäinen fiilis. Olisiko 8 astetta lämmintä ja lunta vielä paikkapaikoin penkoilla. Mut sieltä se pikkuhiljaa kesää tulla tuivertaa. Että ei vähän siinä. Lapualle saavuttu. On aika jyrkkä tää ylämäki livenä. Ei videossa saa yhtään selvää tästä. Miten tää oikeesti tulee. Viiotti on katastettu. Etupään suojauksesta tai turvakaarin aluslätkistä tuli merkintä, että pitää olla 12 millisiä pultteja, 2 kappaletta per puoli. Siinä ei joku 10 millisiä kaikki. Seuraavaan kisaan vaihdettava. Tää on paljon kapeammalta, kun tää on luissa. We'll be right back.
eka lähtö olisi edessä. Jännittää aika paljon. Tuulilasi on niin naarmunen tai pleksi, että siitä ei kyllä kennä mitään läpi. Aurinko paistaa niin hyvin vasten, mutta on nätti keli kyllä. Että katsotaan mitä tosta nyt tulee ajamisesta. 11 lähtö. Ja ruutu 3 muistaakseni. Nyt ne keräilee jotain kutosta siellä. Toinen tuupparetten lähtö kuitenkin. Ihan niinku suunnitelmissa. Lähtö lähdössä vähän missasi. Olinko mä kolmas eka turvin mentäessä. Siinä tuli etupyörää osumaan se muistaakseni kuplan kanssa. Ohjaus muuttui vähän hazardiksi. Sitä vääntyi pikkusen keulakulmat ja haritusta tuli pikkusen lisää. Se rupesi vikuroimaan ja mitä en oikein nähnyt. Kuskin puolella oli joku auto siinä edessä, niin en nähnyt mistä se lähtee mutka taittumaan. Eka kertaa tällä radalla tosiaan ja sen sitten sain pomppimalla läpi. Marjaniemi sieltä taisi pyyhkästä sitten Fiatilla ohi. Seuraavaan mutkaan sitten etin jarrupaikkaa siinä, niin joku kupla tuli aika helkutin kovaa tuohon kylkeen, missä sitten pomppasi takakumiin. Nyt on varapyörät alla, katsotaan seuraava lähtö, että pääsisikö sieltä vielä jatkoon. Mutta auto tuntuu ihan okolta. On vaikea ajaa tuupparia kartanin jälkeen. Ei ole tottunut tämmöiseen. Ja rata on aika syheröinen. Pitävä tosi, mutta äärettömän kovaa saisi ajaa kyllä täällä, jos toimisi alusta. Alusta auto ja ukko lähinnä. Otan nyt mitä seuraavaksi tulee ja jos ei sieltä mennä jatkoon, niin yleisissä sitten kokeillaan taas räpistellä. Mutta viivusta tää lähtee ihan yllättävän hyvin tää auto. Ei hirveesti muille jää semmosta. Sitten lähdetään keräilyeriin.
riittää pyörät, kun tuli pikku kolaria tuossa. Norra on näköjään pikkusen vääntynyt. Ja olkavarsi on vähän antautunut. Norra on vääntynyt tuosta. Sen verran heikkoja kyllä nuo piiatin etupää. Varapyörät on vähän liukkaammat, mitkä oli. Nämä jotkut on vanhat kumit kyllä, mutta näköjään on pääset. Täällä on mun mielestä pari kiloa. Ilmaa takana, että saa vähän luistamaan tuon takaa, tai on niin pitävä rata, että äkkiä häviää keuhasta kaikki. Siellä näkee jähtyviin tämän oikean tuollen pyörän. Suppi tuli kovaa ohi. Paikalliset kuskit tossa ekapukkassa. Jotenkin mä en hahmota sitä ajolinjaa. Miten sinne pitäisi ajaa? Tuntuu niin järkyttävän kovalta vaan tämän kevään ekoin. Se on hyvä, laita kiinni vaan. Laita kiinni vaan, se on ihan hyvä. Laita kiinni vaan, se on ihan hyvä. Joo, se nauhoittaa. No niin, kerro. Joo, pikkusen aurausta nyt säädettiin auraavammaksi. Oli niin paljon haritusta tuosta ekaan lähden kopsahuksesta, että josko se nyt olisi parempi. Mikäs? Missä se on? Tuo. No, no luki. Pitäis pysyä. On se parempi kuin äsken. Tarkastetaan vielä toinen puoli, että sekin on kiinni. Joo, sitä mä just meinasin. Se onkin. Tämäkin remontin tarjoaa. Me katsotaan. Toivottavasti. Seuraavaksi välieriin. Edellisen lähen kakkonen. Sielläkin oli vähän läheltä, piti tilannetta ja kontaktia. Sumppi. Se paikallinen kuski vähän tuuppasi takapyörän, niin tipuin kolmanneksi, mutta viimeisellä kierroksella se itse ajoi sitten tuo S-syherän yhden mutkan pitkäksi, niin mä pääsin kakkoseksi siitä kuittaamaan. Toi on tuo eka mutka, niin kaikki tulee ulkoa ohi meikäläisestä siinä, että jotenkin on tosi vaikea mutka itselle. En osaa ajaa, mutta jospa se päivän mittaan parantosi. Täällä on vähän huono käydä reenaamassa ikinä, menee se 3,5 tuntia matkoinen tänne. Toivottavasti nyt kisatreeninä kävisi samalla, että seuraavaan kertaan sitten osaisi vähän paremmin linjat täältä. Katsotaan välierät. Thank you.
8 on seuraava. 3-8. Semifinaali. Joo. Tulee rasvat sun navasta tuolla. Tulee rasvat tuolta takapyörästä. Ja 3-6 hylsy on siellä alalaatikossa. Ja Stefan tai tiivisten mennyt tuolta. Näköjään jäi jarru rummun takaa, niin se vuotaa laatikkoöljyä tuon rummun sisään. Sen takia siinä on vähän heikot jarrut takapäässä näköjään. Talvella ne tuli tiivisteltyä ja ne olikin ihan hyvät niin pitkä kuin jäällä ajo. On näköjään. Mitä toi on? Onko se bensa? Jarrunestettäkään on. Etuvannekin on ottanut vähän ihmettä. Ja hitti. Se mitä? Vitonen on keräilyssä. 3-5 on keräilyssä jo. Tää on vähän soppaa lisää. Kärsin kantailla tuolla radalla. Fiatilla ajo tämmöstä rassaamista ja huoltamista koko ajan. On se välillä kartaanillakin. Monta kisaa on kyllä päässyt sillä lailla, että käydään lähtö ajamassa ja odotellaan seuraa. Toki akkua pitää vähän latailla, jos ei ole laturia auki. Näitä saa kyllä koko ajan olla huolta. Kiristykös? Kiristykös se? Joo, mä kiristin sitä yhden semmosen. Se ei saa olla ihan hemmetin kireellä. Se oli aika hemmetin löysä. Häh? Anne kun ne löystyy. En kuule mitään. Mikä lähti? 3-7, ei kerke. Anna olla. Semifinaali seuraavaksi, mikä fiilis? Sieltähän mennään finaaleihin. Toivottavasti. Mm-hmm.
vaan tässä juomista kuskille ja kohta jo seuraava. Akseli poikki saman tien kun kytkimen nosti. Siinäpä se sitten päivä oli. Ollaan romuutin. Ja yritetään ostella vähän autoja. Tuskin niin hyvä tuuri on, että mikään sattuu. Vielä railerilla kotiin. Pettymysten kautta uusiin voittoihin.